Tänä kesänä mä olin monta kertaa meidän lasten kanssa kalassa. Ja yksi semmoinen riemastuttava asia oli, kun 10-vuotias Olli heitti virveliä ja siihen sattui semmoinen 1,5-kiloinen hauki. Voi että sen pojan ilme oli melkoinen. Ja no, kyllä pappa vähän autti siinä, että saatiin se hauki sitten rannalle. Mutta voi sitä iloa ja voi sitä kuvien määrää, mikä siitä kalasta piti ottaa. Seurakunnan ensimmäinen perustaja, tai voi sanoa johtaja, oli Pietari. Hän oli myöskin Jeesuksen opetuslapsi ja hän oli kalamies, ammattimies. Ja merkillistä kyllä, parhaat saaliit hän sai vain silloin, kun hän oli Jeesuksen seurassa. Ja sitten myöhemmin tästä kalamiehestä tuli ihmisten kalastaja. Yhdellä kalareissulla siellä Genesaretin järvellä lähellä Tiberiasta tuli paljon kalaa ja se oli Jeesuksen ansiota. Ja Pietari katsoi Jeesukseen ja näki, että tässä on Messias, tässä on vapahtaja. Miten hän koki? Pietari sanoi näin: minä olen syntinen mies. Mene pois minun tyköön. No ei Jeesus mennyt pois, vaan Jeesus sanoi näinkin: minä olen tullut niitä varten, jotka tarvitsevat minua, jotka ovat syntisiä. Me olemme syntisiä miehiä, syntisiä naisia. Jeesus tuli meitä varten. Sen takia hän, Pietari, rupesi kalastamaan ihmisiä, koska se saalis, mikä tulee Jeesukselle, se tulee sinne iankaikkiseen elämään saakka. Iankaikkinen toivo on Jeesuksessa Kristuksessa. Sinullekin. Hyvää viikkoa.